Minun rooli näissä pelitilanteissa oli toimia ohjaajana ja avustajanakin. Alussa ohjastin, kerroin, että mikä tässä pelissä on tarkoituksena ja yritin havainnollistaa, että tässä on tämä sensori, että se aistii liikkeitä ja sitten laitettiin pelit käyntiin ja suurinta osaa näistä asiakkaista, joiden kanssa pelasin, niin avustin myös ihan kädestä pitäen. Parasta tässä Kinect-pelien testauksessa on ollut minusta huomata se, että asiakkaista löytyy sellaisia uusia puolia, jotka ei ehkä näy siinä päivätoiminnan arjessa välttämättä niin selvästi. Ja muutenkin se semmoinen onnistumisen ilo ja uudenlaisen tekemisen kokeminen on ollut mukavaa. Ja itsestä jotenkin tosi hieno juttu päästä mukaan. Itselle se on ainakin ollut sen alun järkytyksen jälkeen tosi mukava kokemus ja päässyt haastamaan itseään uuteen tekemiseen. Ja se vastaanotto täällä Virvelin-rannassa on ollut kyllä tosi positiivinen. Se antaa itselle ja asiakkaille onnistumisen kokemuksia. Se on minusta hyvä asia.